Käydään läpi hiukan edullista ensiharvennuspakettia, eli kyseessä on Valtran A93 Hightech traktori, joka on varusteltu ensiharvennuksille. Moottorina 101 hevosvoimainen kolmipyttyinen kone ja voimansiirtona Hightechin voimansiirto. Ensiharvennushommia Suomessa riittää ja tämän edullisempaa ensiharvennuskonetta ei käytännössä pysty tekemään. Paketti on erittäin toimiva pienillä kustannuksilla. Pienillä kustannuksilla menevä kone, eli polttoainekulutus hakkuukäytössä on noin 5 litraa tunnissa. Perustraktori on varusteltu matalalla takalasilla, eli se pystytään muokkaamaan silloin ohjaamon metsäkäyttöön. Katsotaan kohta tarkemmin hiukan niitä ohjaamon muutoksia, joita sinne on tehty. Ja sitten koneessa on varusteena yläajovalot, eli keulapumppu ja lauhdutin peittää ajovalot tuolla edessä, niin yläajovalot on hyvä olla, ja metsärenkaat. Varusteina, mitä koneeseen on laitettu, on 71 kuutiosenttimetrin pumpulla varustettu keulapumppusäiliöpaketti, jonka päällä sitten on lauhdutinpaketti. Sitten pakollinen varuste hakkuuhommissa on etuakselin jäykistys. Siellä on Jaken tekemä etuakselin jäykistys, joka toimii automaattisesti, kun traktori pysähtyy, niin kytkeytyy molemmat tosiaan jäykistys päälle yhtä aikaa sitten traktorin omien jarrujen kanssa. Etuakselin jäykistys tekee koneesta erittäin tasapainoisen sivuttaissuunnassa. Etupyörissä on suolavesitäyttö, sillä saadaan koneen pituussuuntainen tasapaino hyväksi hakkuun aikana. Sitten jos vilkaistaan vähän ohjaamoon, mitä muutoksia sinne on tehty, jotta siitä saadaan hyvä ja toimiva. Asaren ohjaamossa ei vakiona liikaa tilaa ole taakseajoon, mutta näillä Nisulan tekemillä muutoksilla ohjaamosta saadaan erittäin toimiva. Eli siellä on kattoikkuna polykarbonaatista tehty. Sitten takalasin tilalle on rakennettu tuommoinen kiila, joten saadaan sitten tilaa tuolle Easy-paketille, ja takasivulla sitä takalasit on kanssa sitten turvalasia. Nisulan tekemä Easy-boksi on helppo nostaa tonne kiilan päälle, ja sitten kun traktori otetaan maatalouskäyttöön, niin sen saa 2 pultilla tuolta helposti nostettua pois, eli sinne ei jää mitään ohjausjärjestelmiä sitten kesän ajaksi. Mittalaiteversioita on erilaisia. Tässä esimerkin koneessa nyt on ihan perus pituusmittalaite, mutta sitten sinne saa pituuspaksuusmittalaitteen ja kuutiovan mittalaitteen kanssa, eli vaihtoehtoja löytyy sitten ihan asiakastarpeen mukaan. Ohjaamosta on poistettu lisäksi vähän sivumuoveja, juomapullotelineitä, että saadaan enemmän jalkatilaa sitten penkin kääntämisellä. Istuimessa on tärkeää, että kone otetaan suolahesta tällä kapealla ilmaistuimella, eli tuo kapealla jalalla, niin saadaan myös sitä jalkatilaa sinne silloin hiukan enemmän. Mutta näillä muutoksilla ohjaamosta on saatu erittäin hyvä ja toimiva. Eli tässä näkyy nyt tuo takakiila vielä paremmin. Se tuo lisätilaa ja avaruutta tuonne ohjaamoon. Sitten koneessa on Jaken 600 sovitteet ja Nisulan tekemä täydellinen panssarointi sitten koneen alla ja takasuoja nostolaitteessa, eli risut sitten ohjautuu tuonne koneen alle eikä nouse tuonne traktorin perään. Sitten jos vilkaistaan vähän tänne toiselle puolelle, täällä on sitten tehty taakse ajopolkimesta ja etupyörä kääntyy kahvasta, eli traktorilta otetaan sitten tuotto tuonne Vickersin venttiilille, jota ohjataan sitten kahvoilla. Eli traktori käy 1300-1400 kierrosta vähän metästä riippuen ja sitten ajetaan ihan ajopolkimella ja suunnanvaihtoon napilla ja etupyörä kääntyy kahvasta, eli ihan on metsäkonemainen ajaa sitten metässä. Nosturi on tässä paketissa Nisulan P30 pystytolppainen liikeratakuormain. Nosturi tehdään Ruotsissa Movin tehtaalla ja sitten siellä on sähköinen venttiilipöytä ja minivivut. Eli nosturin ohjaus, siellä on ohjaamossa potikka, säätö nosturin liikennopeudelle 50-100% ja sitten kuutioivissa mittalaitteissa, niin sitten sieltä löytyy ihan liikekohtaiset säädöt sitten mittalaitteen näytön kautta. Hakkuupää
on Nisulan 325H, 34 senttiä kaatoläpimitta, 285 kiloa painava hakkuupää, erittäin näppärä koura ensiharvennuksella karsitun energiarangan tekoon, eli pystytään syöttämään puu ihan 2 senttiin asti. Sitten on Nisulan kaksisuuntainen jarruriipuke ja sitten mikä on erittäin näppärä, niin motoletkutus on suunniteltu viimeisen päälle tuonne puomiston päälle. Ja sitten täällä luukun alta löytyy pikaliittimet kouranvaihtovalmiudelle, eli muutamassa minuutissa pystytään pudottamaan tämä motoletkutus pois. Ja sitten tuolta adapterisarjalta vaan niin tappi irti ja puutavarakoura tilalle ja letkut tuonne rotaattorin kylkeen. Eli samalla paketilla pystytään sitten tekemään hakkuuhommat ja ajohommat. Tähän A-sarjan perään sopiva kärrypaketti on 9-10 tonnin kärry. Koko yhdistelmän hinta on 107 000 – 114 000 euroa, alvi nolla, riippuen tosiaan vähän ohjausjärjestelmästä ja varusteista. Ja tämä metsävarustelun hinta pituusmittalaitteella on 66 000 – 67 000, alvi nolla, riippuen kanssa vähän varusteluista. Tän edullisempaa, kustannustehokkaampaa ensiharvennuskonetta ei käytännössä pysty tekemään, ja se monikäyttöisyys vielä mikä traktorissa on, eli nosturi on helposti irrotettavissa ja traktori otettavissa maatalouskäyttöön, niin sehän on erittäin hyvä asia. Mutta siinä lyhykäisyydessään Valtran A93 Hightechin päälle tehty ensiharvennuskone, ja siinä on paketti, jolla sitten onnistuu ajo, hakkuuhommat, maataloustyöt, kaikki samalla peruskoneella.